Moi. Tervetuloa jalostajalle. Tänne meidän perheyrityksen konttorille. Tiesitkö muuten, että jalostaja on perustettu jo vuonna 1936? Mun nimi on Jaakko. Mä oon kolmannen sukupolven lundeneja tässä yrityksessä. Täällä itse asiassa on kuva mun isoisästä Uunosta. Hän on perustanut meidän perheyrityksen. Me ollaan oltu suomalaisten makumuistoissa ja arjessa mukana jo useita vuosikymmeniä valmistamalla useita erilaisia tuotteita, muun muassa hernaria, pata-aineksia, sillejä, niin suurempiin kuin pienempiinkin keittiöihin. Nykyään meitä jalostajalaisia on jo useita satoja ja edelleen me ollaan kuin yhtä perhettä. Meillä jalostajalla vastuullisuus ja arjen tukeminen on kaiken tekemisen perusta. Siksi me valmistamme laadukkaita ja maukkaita tuotteita helpottamaan jokaisen suomalaisen arkea. Kiva, kun kävitte kylässä. Nähdään taas.